Useamman vuoden hiljaiselon jälkeen Käsipalloliitto on taas alkanut kunnolla panostaa nuorten maajoukkuetoimintaan ja liiton uusi strategia on se, että nuorisotasolla kaikissa ikäluokissa on maajoukkuetoimintaa ja tällä hetkellä näyttää erittäin hyvältä, että on 90, 92 ja seuraavana 94 syntyneet. Pelaajakartoitus on käynnissä, valmennus on hommattu jokaiseen ikäluokkaan. Jokaisessa ikäluokassa on useampi valmentaja ja hyviä valmentajia, jotka tekee töitä tosissaan. Antaa hyvät lähtökohdat viedä suomalaista käsipalloa eteenpäin. Liiton toiminta tai taloudelliset mahdollisuudet on aina pikkasen rajallisia näin pienessä lajissa, niin nyt on kehitetty ehkä vähän poikkeuksellinen järjestelmä, että eri maajoukkueissa on perustettu taustaryhmiä sen maajoukkueen lähiverkostosta, jotka on sitten luonut parempia taloudellisia mahdollisuuksia harjoitella ja pelata kansainvälisiä otteluita. Lähtökohta siihen, että jos me meinataan pärjätä aikuisten tasolla joskus on se, että meidän pitäisi nuorista lähtien niin pystyy pelaamaan minimissään 15, toivottavasti parisenkymmentä maaottelua per vuosi. Ja vanhan mallin mukaan sitä ei ole koskaan pystytty toteuttamaan. Nyt ensimmäinen semmoinen niin kuin toimiva projekti on ollut projekti 90, eli 90 syntyneet pojat, joihin perustettiin ensimmäinen tämmöinen taustaryhmä. Ja se joukkue sai pelata, tai on nyt pelannut pari vuotta jo parisenkymmentä peliä kauden aikana. Ja se oli ensimmäinen suomalainen maajoukkue, joka selviytyi EM-lopputurnaukseen. Ja sitä kautta saatiin sitten heräämään myös olympiakomitean mielenkiintoa aiheeseen ja nyt ollaan tilanteessa, että näiden taustaryhmien lisäksi niin myös olympiakomitea on rahoittamassa meidän nuorten maajoukkuetoimintaa. Sen puolesta näyttää erittäin hyvältä. Näin pieneen lajiin käsipallo, niin tietysti se varainhankinta on vähän tiukempaa. Että näin valmentajan näkökulmasta niin erittäin tyytyväinen, että tämmöisiä taustaryhmiä on, jotka luo niitä harjoitus- ja pelimahdollisuuksia. Tietysti oleellista olisi se, että myös nämä tulevat maajoukkueet pyörisi samalla lailla ja joka ikäryhmää löytyisi pelaajien lisäksi niin riittävän voimakas taustaryhmä, joka luo ne taloudelliset edellytykset yhdessä liiton ja yhdessä olympiakomitean kanssa viedä asioita eteenpäin. Tämmöisen nuorten maajoukkueen rakentaminen alkaa aika aikaisessa vaiheessa, että tuossa ikäluokassa 14-15 niitä aletaan seuraamaan ja käytännössä se itse maajoukkueputki kestää 5 vuotta siitä, kun se ensimmäinen maajoukkue laitetaan pystyyn. Valintaprosessiin tietysti pyritään kartoittamaan kaikki suomalaiset pelaajat. Harrastajia on sen verran vähän, että niiden kartoittaminen ei ole mikään niin kuin megaluokan asia. Ensimmäisenä vuonna pyritään ringissä pyörittää useita kymmeniä kavereita, että luodaan niin kuin mahdollisuuksia ja yritetään vähän niin kuin saada aikaa enemmän intoa harjoitella, enemmän intoa tehdä töitä sen asian eteen. Esimerkiksi tämä 92 syntyneiden ikäryhmä, niin tämä on aloitettu nyt, voisi sanoa, että suomalaisessa mittapuussa ja kansainvälisessäkin mittapuussa niin poikkeuksellisen aikaisin. Se johtuu siitä, että Suomessa järjestää nuorten olympiafestivaalit heinäkuussa. Ja nämä pojat tietysti isäntämäänä pääsivät siihen mukaan, mikä on hyvä asia. Sen jälkeen se menee niin, että kavereilla on 2 vuonna EM-kisat ja MM-kisat, mutta ensimmäisiin MM-kisoihin pääsee aina Euroopan mestaruuskilpailujen 7 parasta joukkuetta ja sitten se huipentuu 21-vuotiaiden MM-kisoihin, niin toivottavasti tämäkin ryhmä olisi siellä mukana. Nyt näyttää siltä, että ensimmäistä kertaa meillä on tulossa ikäryhmiä, joilla on oikeasti mahdollisuuksia pelaa arvokisojen lopputurnauksessa. 90 syntyneet on sen tehnyt jo ja uskon, että ne tekee sen vielä toisen kerran. 92 syntyneillä on kaikki auki, että projekti on alussa, mutta siellä on paljon lahjakkaita kavereita. Jos ne tekee kotiläksynsä oikein, niin silloin ollaan askelta lähempänä. Ja jos me hätyytellään sitä 10 ryhmää, 10 parhaan joukkoa nuorten tasolla, niin se meinaa käytännössä sitä, että silloin se 10 parhaan joukossa oleminen niin on mahdollista myös aikuisten tasolla pitkällä aikajänteellä, jos meillä joka vuosi tulee uusia maajoukkuepelaajia, jotka on käynyt tämän pitkän putken läpi. Voisi sanoa näin, että jos me unelmoidaan siitä, että me ollaan miesten tasolla joskus Euroopan 10 joukossa, niin se meinaa käytännössä sitä, että meillä on jopa teoreettinen mahdollisuus lipsahtaa joskus olympiakisoihin.
koska ne paikat jaetaan sieltä Euroopan mestaruuskisojen sijoitusten mukaan. Ja jos se lähtee ajaa tänne päin, niin et sä lähdet tuolla perässä, kun tuolta alas siirretään tuolla niin paine toiselle puolelle. Mutta ei niin, että se nousisi tonne ylös ja pallo on täällä. Kolmoset lukekaa se niin, että jos toinen ylhäällä, niin toinen ei nouse, se vastuulla viiva ja sitten takana oleva ohjaa sitä edessä oleva.